grillille vähän ruokaa. Ajoin siltaan päin. Huhhuh. Minne sä ajoit? Tää ajoin siltaan. Mä oon ennenkin ajanut siihen samaan siltaan päin, niin vähän... Tän niinku sarvet vaan heitti yhtäkkiä linkkuun, oltiin grilliltä tulossa. Huhhuh. Joku 7-luokkainen oli makas letkuis koko. Oli pääskin 5 asti mä oon letkuissa, siellä on vähän vissiin vatsahuhtelua sun muuta. Eiks poliisi vienyt sun juomia? Ei, mä vedin, heti kun mä pääsin sinne, sit kun mä sain pupputari käteen, mä vedin ykkösläpulla filmaa ja mä olin loppu. Mä olin semmosen pari tuntia sen jälkeen, mä meinasin vähän sammuukin sinne. Sitten mä vetin sen jälkeen, kun rupes taas tasaantua, niin 5 kaljaa ja vissiin 4 siideriä ja puoli pulloa Vilmaa taas. Sitten mä taas selvittelin. Onko Vilma muu Vilmu? No ei se kyllä ihan muu Vilmukaan. Sitten me oltiin yhden kaverilla, vanhempien viinat ja kaikki pöllyttiin menemään vittu. Huhhuh. Se on joku semmonen 96 tuli ihan tuntaa, joku porilainen tuli mopoautolla siihen grillin pihaan, että tarjoili kaikille vaan tupakkia ja sikareita. Meitsi veti sitten 3 sikaria ja 2 tupakkaa. Ihan onnesta soikena se. Oliko Rauli bileissä mukaan? Hää? Oliko Rauli bileissä mukaan? Ei ollut, kun se lähti aikaisemmin kotiin. Oliko Rauli viinaa? En mä tiedä. Olis teillä naisia? Ei ollut naisia. Poikamiesilta. Se oli poikailta. Poikien yö. Siis varmaan raiskaussyytteen saanut, jos hitto. Ai sulla oli sellainen fiilis, että sä ois vittu raiskannut ensimmäisen ämmän, kun vastaan. Ei, mut se on kaikki niin känniset, varmaan joku raiskaussyyte olisi tyyliin tullut. Mitä? 10-14-vuotiaista paanaa. Kyllä. Puhutte sitä salijuttu. Kävittekö se salilla kännissä? En mä käy. Joku tuli selittää, joku ihan tuntematon ukko tuli selittää sen pohkeista jotain, että sillä on penikkatauti. Aha. Mä vaan mietin, että mitäköhän tää nyt tapahtuu. Sain melkein kaverin taluttaa kotiovelle tuossa äsken, kun tultiin. No se ei ollut vissiin ollut, kun on sulla noita lihaksia. Syöt sä sen Vilman lopun? Häh? Siis joo, 2 mulla meni, se toinen puli meni ykkösellä ja toinen sit vähän miksailtiin sen menemään. Sitten mä nyt yritän muistella mitä vielä. Voit sä kertoa mitä muuta tapahtui? No ei oikein mitään ihmeellistä. Laulettiin vähän karaokea ja pelattiin vähän kodia ja kuunneltiin musiikkia. Istuttiin se. Ai niin, käytiin me saunassakin. Mä kävin heittää, mä otin joku 10 löydyt, lähdin sen jälkeen pesulle. Otin vaan suihkusta vettä päälle ja heitin dödöä kainalle ja puin vaatteet päälle liitin märkänä. Voi vittu. Mulla oli silloin justiin niinku humala vaihtumassa, tai niinku nousuhumala vaihtumassa laskuhumala. Sairasta. Siinä myös vaiheessa tuntuu, että ei enää koskaan tee mieli tehdä mitään yhtään mitään.
Yksi Lasse privaa mulle, Ai nyt niin. nuolen itelleni attendansan. Sitten mun yksi kaveri, niin se rupes homoilemaan. Se meni niinku se veti paidan pois päältä, sit se istui kaikkien päälle tyyliin ja rupes nylkyttää siellä. Työnsi se vaan sitä pöytää päin. En tiedä. Onko sulla homuystäviä? En mä tiedä oikein. Ne eivät tullut kaapista tulos. Polvesta tulee verta ja kädestä tulee verta ja kyynärpäistä tulee molemmista verta, kun kaaduin siihen silloin. Tänään on ne nyt vähän jo hyytynyt, mutta kauheat ruvet tulee. Eikä pysty syynä. Sitten siellä oli, mua veti yksi, toinen on mun ikäinen, toinen on se ihmeen mun pikkuveljen ikäinen, niin molemmat vietiin ihmeen poliisiautolla kotiin, molemmat veljekset. Huomenna niillä on vissiin ristiäiset, molemmat tulee kummeiksi. Jes. Se tosiaan oli jotain pedofiileja kattelemassa 10 vuotta perseitä. Tyyli joka nurkan, joka semmosen ihmeen risteyksen. Vähän matkaa siitä risteyksestä, niin oli joku autoparkissa kattelemassa vähän perseitä. Pitäisikö lähteä katsoa kummelia ja menee nukkuun? Häh? Tulla sitten huomenna uusin voimin tänään näin. Lasse en mä tällä. Koko ilta vähän silleen purkissa. Mä en yhdestä vaiheesta muista, mitä kun mä makasin siellä sohvalla meinasin oksennella. Mutta eiköhän se pidetty sisällä kaiken. Oli vaan semmonen piru huono Oliko olo. aina se ensimmäinen kerta, kun sä nyt vaan ollaan? No ei, mutta 20 kiloa kevyempänä niin on se vähän outo mennä, kun vetät ensimmäisenä ykkösellä pullon viinaa ja perää vähän muuta. Kivaa. Ja ennen jos mä oon ottanut, mä oon yleensä ottanut aina kalassa. Ja sillä vähän pitämillä niinku väliajoilla, ettei tässä on niinku... Siis onko se sun juoma Vilma Verikreip? On, no se on sun ihme heräävä miksi-systeemi. Semmoista verikreipin makusta vähän niinku. En ikinä maista. Se on aika, no ihan, sanonko mistä. Kyllä sitä nyt niinku menee silleen, kun vetelee vaan niinku 7 € pullo on se silleen niinku halpaa. Voit sä laulaa vähän karaoke? En mä viitti, mä lauloin sen. Kurkkuukin rupes satua. Huomenna täytyy taas vetää tiukka dieetti päälle ja mennään aamullakin lenkille ja hitto. Semmoisen mä muistan, mä yhdessä vaiheessa konttasin vissiin vessaa. Kun rupes niinku tuntua, ettei pysy enää pystyssä. Siis tupseen mä oon aika lailla selvinnyt mies nyt. Vähän ehkä jotain pieniä silleen merkkejä on, että on tullut niinku. Tästä on vaan tottunut siihen oloon. Teidän pahin juttu on mennyt ohi. Pysyy sentään pystyssä ok.
Mut kyllä varmaan huomenna on vähän pääkipeä aamusta. No, onneksi äiti ostaa laittikolaa. Kusina ritarinkin rahoja. Niin voisi olla vähän raaka. En mä viitti. Jos mun on silloin kuin 5. Porukat nukkuu, en mä viitti. Mitä? Porukat nukkuu, en mä viitti. Milloinkohan mä tupsen aloitin? Mä oon about... No joskus siinä 7 aikaa otin ensimmäiset pullovilmaa silloin ja sit mä lopetin joskus siinä pari tuntia sitten vähän päältäkin ehkä. Sen jälkeen nohtako joku muutama satunnaisen hörpy jostain putelista. Kauhea paskaa. Mä itse asiassa meitä kävi se grille, sit mä otin hodarin, niin tippu hodarista se nakki ensimmäiseksi maahan kotissa kättä. Sanoit säkin sen jälkeen vittu kaikille täysin ympäri, että mä en oo mikään homo. Joskus on muista jollain grillillä kävi jollakin jätkelle tuolla, se on ihan vittu juuri, sit se tippui se nakki sieltä vittu sämpylän välissä, se kattoi kaikkea. Mä en oo muuten homo. Mä sanon sillä. Mä itse sain muuten Firemakein levun enkä ottanut kuvaa. Itse en oo sanonut. Harmitti kun vähän kun tippui niinku. No sit musta sämpylää ja kurkkusalaattia ja sinappia ja ihmeen valkoisessa oli majoneesi ja ketsuppia. Niin ja sit mulla on repu täynnä. Se kaveri tuli sinne ihmeen, kenen kaverin luo me oltiin sit niinku suurin osa ajasta siellä saunottiin ja kaikkea. Niin se se joku kaveri tuli ja sillä oli ihmeen eikö makkaraperunat mukaan, niin se kippas puolet niistä mun reppuun. Ja mun repun pohjalla vieläkin niitä, en mä jaksa putsata kaikkea. Huomenna aamulla kivat yllätykset siellä. Sitten tuli ensin yksi jätkä, tai yksi kaveri tuli sinne, se oli hyvä ensin muu yksi kaveri, se oli lyömässä sitä ensin turpaa, että tänne ei mikään aamishinttarit tuu. Ja no sit meni joku 4-3 tuntia ja laulaa siellä yhdessä käsikädessä karaoke. Menit se Roksu baariin väärillä henkkaraa. Kaverin mopokortin niin. Uutta ainoa. En tiedä. Reimen pyörä paskaksi. Sarvet meni vissiin vähän vino.
Sarvi meni vinoon. No ensin se ihme, ihmeessä joku kirjannas vähän se ja sit koulupihas. Sitten mentiin sen kaverille ja siellä sit loppuiltaan sit käytiin välissä grillillä ja vähän kylällä pyörähtämässä sit takaisin sen kaverin luo ja sit kotiin. Saatko sorvesta? No se on soivasta. Meitsi muuten Venäjälle oravan maitoa siellä. Mitä oli? Kyllä. Oravan maitoa ja sit söi vähän pöllänmät ja hirveän välilihaa. Mikä välillä? Tarjosko puskurisut tämmösiä herkkuja? Kyllä. Venäjälle tuli sinne oravan maidot paikalla. Häh? Tupsa toi vähän koiranlihaa. Ei Tupsa ketään ei haastanut oikeastaan, paitsi sit, no en mä ainakaan, eikö oli siellä oli, niinku täällä asuu joku semmonen venäläinen, niin se oli tappellut se venäläinen, oli jonkun tappellut, niin oli ollut niillä venäläisellä sit sillä toisella äijällä, semmosella ne on molemmat 7-luokalla, niillä oli ollut enemmän juomia kuin tyyliin ja pari 4 kaverilla yhteensä, sitten oli juonut muutama ruvennut tappelemaan, ja sitten jonkun, tää oli justiin niitten veljeksien kanssa tappellut, ketkä lähti sit poliisiautolla kotiin, ja niillä on huomannut ristiänsä. Mut ei ketään mulle haastanut, enkä mä enkä kellekään sitten. Mä ajattelin, että tarpeetonta touhua. Ihan ilmankin riidan pärjäillä. Olisiko sanonut köniis? En mä tiedä, olin mä siinä yhdessä vaiheessa, ettei mua olisi tarvinnut kun lämpästä päähän, mä olisin ollut lattiassa. Olisit nyt vähän Nakioskaan ruvennut haastaa Riitta, sehän kuului homman nimen. No ei se oikein ollut sun porukkaa. Me kaadettiin kahviikin sen pöydillä, vaan saatiin ilmoitteeksi niinku kahvia siihen meidän juttuun, niin kaveri ensimmäiseksi, kun se lyö sen törpön siihen, niin kaataa sen. Sitten yksi kaveri niin huitasee kyynärpäällä kahvin mukin alas. Sitten mä vielä sekoittelisin lusikalla vähän sitä kahvia, niin lentelee ympäriin. Selvä. Pari kaverin kanssa hiukkasen jo siinä, että pystyttiin vähän miettimään, että mitäkään, niin vietiin kaikkia roskia, vähän keräiltiin sieltä lattialta ja jotain. Hiukkasen vietiin juomalaseja sieltä lasipöydältä pois, mikä oli olohuoneessa, ettei ne siellä ole ainakaan maassa tyhjät tölkit jätettiin se. Oli varmaan, no mitäköhän se mahtui yhteen riviin mennä, joku 10 lasitölkkiä, niitä rivejä oli. Tai siis 10 tölkkiä ja niitä rivejä oli varmaan joku semmonen 40 siinä pöydällä. Kyllähän vähän jotain oltiin vielä. No oli siellä sitten porukaakin joku 20 henkeä. No ehkä se, että olisi voinut vähän vetää pidemmät jutut
Tai olisi pitänyt ehkä vielä jatkaa vähän. Juo. Eipä ne oikein muuten mitään. Ihan mukavaa olla. Pitäis kyllä katsoa kummelle. Mikä tää pakruttua? Lörtsy. Mikä juttu? No en mä Lasse tiedä. Mitä me itsestä ois siellä ollut, ei mitään. Tässä nyt Rock sillä lailla meni, ettei ollut yhtään naisia tarjolla. Osa se kylällä olla kuinka paljon niitä. Mitä oli? Osa se niitä kylällä ollut vaikka kuinka paljon. No sit tarttuu kiivaa jo. Meitsi meinas, että mä ajattelin, että kattoo hiukkasen yhden kaverin, ketä Intessä käy puntilla munkaan aina. Ollaan treenattu syksyllä, treenattiin paljon yhdessä, niin ajattelin sen pikkusiskon perään vähän kattoo. Alkuun, mutta se vähän oli. No se tuntuu, että se kaatuu tyyliin päällä. Se nojaili siellä kaikkia seiniä ja sitten se nojaili välissä muhuja joka puolella. Uljas ritar. Kyllä. Ritari Eskaseksi. Mm. Kenen siider sä veit? Se on Lassi Lundi. Mitä oli? En mä tiedä, mä otin vaan sieltä jääkaapista ja kaveri jääkaapista. Oli kaikkien juomut oli sullottuna sinne. Sitten me syötiin yli kaikki, siis niinku kaikki leikkeleet, kaikki meni mitä siellä jääkaapissa oli niinku semmoista safkaa, ettei tarvinnut ruveta kokata mitään leikkeleet meni. Juustot me jätettiin, niitä ei jaksanut ruveta höyläilemään sitä juustokönttiä. Hölsit sitä sun kaveri sisko Söit kuitenkin. Söit sä toisten ruuan? Kyllä. Meitsi veti sen puolen pakettiin jotain kinkkua ja vähän kaikenlaista. En mä tiedä, minä nukkuu ja katoo avaraluontoa huomiseen. Moikka. Mitä? Mitä se sanoo? Se menee avaran luontoon. Mä menen avaraluontoa saalista jaksoa. Moikka. Huomiseen. Onko sä äiti nauhoittanut se sun